tossa, että jos sillä viipii, niin sit me rupeamme meettämään. Minkä takia siihen nyt ei saatana osu? Ei tullu. Ei, kyllä sinne joku on. Vielä. Sinne meni taas. Aha, äijä vittu teleporttaa ihan pikkus. Ei tule. Ei. Niin paljon. Ei. Ei oo hirveästi tarvinnut tehdä kyllä tässä loppuun. Sinne meni vittu. Ai perkele, ei osunut toi. Nyt näyttää pahalta, en tiedä. Ei, mie. Sieltä vielä. No. Jolo. Jaha, täällä on enemmänkin näitä. Täällä on niinku... Jaa. Äijä niinku otti vaan sen vittu. Jaa, siellä oli jotkut. Aha! Semmonen meen. Pois. Sekondarin kohta, paska. No, se on siinä. Ei minnekään. Nyt on aika mennä, vittu. Kyllä. Pari näki miut, niin eipä tässä. Da-da-da-da-da-da-da-da. No sinä opi. Tai sinä. Enkä se on siinä vitun maassa se. Ai siinä näet. Hyvä paikka ottais löytän. Hyvin se poika vaan ehti. Mehän voitetaan se jos me saadaan tää. Se vieläkään mennyt sit. Ah, nyt.